Tervehdys! Puolue voi lähteä Säätytalolta, mutta Säätytalo ei lähde puolueesta, ei vaikka sataisi täällä. Tosin tietysti kukaan ei ole vielä lähtenyt yhtään mihinkään ja saa nähdä lähteekökään. Kuten tunnettua, täällä on kaikki muut ryhmät pantu tauolle siksi aikaa, kunnes ratkotaan maahanmuuton ja ilmastopolitiikan kiperiä kysymyksiä. Ja niitä tietysti vastauksia odotetaan. Takarajat siirtyvät ja yksi takaraja saattaisi olla se, että lauantai-aamuna kello 9.30 perussuomalaisten puheenjohtajalla Riikka Purralla pitäisi olla perussuomalaisten puoluevaltuustolle jotakin uutisoitavaa. Jopa työperäinen maahanmuutto on tunnetusti tuottanut kaikenlaista harmia täällä Helsingissä. Nimittäin Helsingin ydinkeskusta näivettyy, koska saksalainen maahanmuuttaja Karl Ludwig Engel suunnitteli tänne aikoinaan sellaisen ruutukaavan, ettei tänne enää mahdu autoja. Työkoneita onneksi kyllä mahtuu jopa siinä määrin, että Elokapina on antanut periksi ja katkoo nykyään teitä pitkin Kymenlaakson sellutehtaita, koska Helsingissä tiet on jo katkaistu. Ilmastopolitiikkaan liittyy tietysti myös bensan hinta, ja vaikka menovesi nyt maksaakin jo vähemmän kuin ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan, niin tietysti kun täällä Säätytalolla kuuleman mukaan on koolla puolueita, jotka kannattavat markkinataloutta, niin voisi tietysti toivoa hieman markkinataloutta myöskin bensan hinnoitteluun esimerkiksi sillä tavoin, ettei koko maakunnan kaikilla bensa-asemilla aina keskiviikkoaamuna se bensan hinta nouse, kun kellosta nakutettuna 20 sentillä litra. Jääkiekon maailmanmestaruuskisoissa Korkki TV ennakoi, että jos Suomi häviää Kanadalle, niin sen jälkeen sitten tänään julkaistaan ainakin 10 juttua mediassa, jossa kerrotaan, että mikä Suomen jääkiekkoilussa on pielessä. No pieleen meni Korkki TV:n ennuste, sillä ne jututhan olivat jo valmiina ja ne ilmestyivät suunnilleen 5 minuuttia sen jälkeen, kun Suomi oli lähtenyt laulukuoroon, mutta ei hätää. Nimittäin kisoissa ratkaistaan nyt sitten Pohjois-Amerikan ja Euroopan välinen paremmuus, kun vastakkain ovat Pohjois-Amerikan ylpeydet, Kanada ja Yhdysvallat ja toisaalta sitten taas Euroopan terävin kärki eli Latvia ja Saksa. Korkki TV:n suosikki on tietysti unelmafinaali Saksa-Latvia sitä odotellessa.